Sottiisi Moves on tanssin ja musiikin tapahtuma, jonka Suomen nuorisoseurat ja Tampereen kaupunki järjestävät 16.–18. lokakuuta Tampereella. Tapahtuma juhlii Pispalan Sottiisin ja nuorikulttuuritoiminnan yhteisiä 50-vuotissynttäreitä. Tapahtuman sykkivä sydän on Moves- ja tanssirallikatselmukset. Niihin odotetaan 100 ryhmää ympäri Suomen. Yksi tapahtumaan osallistuvista ryhmistä on Nurmijärven tanssiopiston EK3. Ryhmän teos Til Kreta on luotu yhdessä nuorten kanssa. 10 tanssijan ryhmän tanssinopettaja ja koreografi Moona Nevalainen kertoo, että teos on kunnianosoitus ruotsalaiselle Greta Thunbergille ja kaikille, jotka omalla panoksellaan työskentelevät ilmastokriisin torjumiseksi. Teoksella ryhmä luo ilmaista huolensa maapallon tämänhetkisestä tilasta. Korona pysäytti keväällä ryhmän toiminnan ja harjoitukset siirtyivät verkkoon. Tuolloin ryhmä keskittyi tekniikka- ja oheisharjoitteluun. Ryhmä on aloittamassa live-treenauksen ja suuntaamassa nyt Sottiisi Movesiin. Sottiisi Moves seuraa koronapandemian tilannetta tarkasti ja toimii vastuullisesti vallitsevien säädösten mukaisesti. Festivaalijärjestelyissä edetään turvallisuus ja terveys edellä ja varaudutaan koronapandemiaan tehostetuilla hygieniakäytänteillä sekä konserttien ja katselmusten turvaväleillä.